Ja tervehdys ja tervetuloa Train Sim World 2020 pelin pariin. Tätähän peliä on pelattu tosiaan riimeissä tuolla Twitchin puolella jonnin verran. Ja nyt mä ajattelin tehdä tästä muutaman videosarjan myöskin. Eli pelin ajatus pähkinänkuoressa: ole kuljettaja, veturin kuljettaja erilaisilla kalustoilla. Ja tosiaan, jos olet ihmetellyt, miksi ei enää tänne tubeen tule live-streameen, niin sehän löytyy... Vastaushan löytyy sieltä aikaisemmasta videosta. Elikkä live-streamit ovat siirtyneet Twitchiin. Laitan linkin tuohon alapuolelle Twitchiin. Ota sieltä haltuun, jos tämä peli kiinnostaa livessä. Ja siksi toinen asia, niin Discordi. Sekin löytyy tuosta alapuolelta linkkinä. Tulkaa ottaa molemmat haltuun. Mutta nyt lähdetään yrittää päästä. Hetkinen. Mä oon muuten vaunussa. En mä veturiin täältä mennä ollaskaan. Tähän mä taas mietin. Noin. Mikäs näin päästäis veturi. Arvatenkin tällä toiselle puolelle halutaan. Ja tästä ei päässytkään läpi, joten mennäänpä vielä takaisin. Näin ikkä. Sitten vaan lykätään akkuja päälle, että juna saa sähkönsä. Noin. Sitten penkkiin vaan. Ja master switch neutraali, eli junaheräytys. Noin. Ja sitten jarrujen koettelut. Missäköhän täällä oli jarrut? Varmaankin täällä mä luulen. Näin ikkä. Joku hetkinen, laskettiin kun mä nyt jarruin. Jarrupaineita nimittäin. Uuttakees hetki. Ei. En tainnut kyllä nyt nostaa tarpeeksi. Ja kun nostinpas. Joo, nyt on jarrut koetettu. Hyvä. Sitten tämä eteenpäin ja full serviselle tämä. Näin ikkä. Väärä. Näin. Noin, ja sitten vaan hieman vetoa. Eiku. B1:lle anteeksi. Näin. Sitten katkaisimen sulku ja missä tän halus. Eiku niin, tietysti että se ottaa niitä sähköä tuolta katolta. Elikkä toi nostettiin, mikä tossa on tossa. Nyt hiiren kohdalla tämä sähkö lanka. Tai siis et se ottanut sähkön tosta langasta. Mä enää onneton muista, mikä ton nimi on ton. Onks se vaan virrotin? Virrotin nimellä varmaankin toimii. Oli miten oli. Ai niin jo, voitais muuten nousta kyydistä vielä tai kuskin penkiltä ja laittaa headlightit. Siellä ei ole valoja ollenkaan. Ja
Joo, pitäisiköhän oikein avata. Noin. Mistäköhän se otti tota noin noin. Ota valua ollenkaan. Otetaan matkustamoon tietystikin myöskin valuja. Mistä tuon deskilaitin nyt saa pois? Noni, no nyt se on, tuli noin valotkin tuonne. Loistava. Orat, lukitaan varmuuden vuoksi molemmat. Näin, ja sitten vaan kova ajo. Näin. Sitten vaan vetoa päällensä. Siellä onkin 3 videoopastin, ainakin Suomessa toi on 3 videoopastin tai 80, riippuen kun lyhyet vai pitkät vaihteet, mutta näyttäisi, että on lyhyet vaihteet, joten täytyy pitää huolta siitä, että ettei ajeta ylinopeutta. Se oli muuten pääopastin vielä. Joo, nää on lyhyet vaihteet. 3-5 olisi voinut ajaa, mutta mennään nyt rauhassa. Ei meillä ole kiire mihinkään. Siellä onkin esiopasti näyttää 2 vihreää. Eiku hetki, onko toi pääopasti? Tuo voisi olla kyllä esiopastinkin tuo, mutta... Mut. Eikö toi esiopasti jo... Joo. Näyttää, että siellä on pääopasti vihreän. Eiku se antaisi jo nyt nostaa vauhdista aika... 20. Ja, no ollaan me suorilla, joten ei muuta kuin let's mennä. Luotetaan peli, että se kertoo oikein noin nopeudet. Saakin jo nostaa näköjään 160 suoraan vauhdiin. Taus toi valo pois. Vähän turhan kirkas. Oho, mennään tulla. Ylinopeutta, ei ajeta ylinopeutta. Tää sähköjarrulla hieman vauhtia pois. Noin. Tai hieman vetoa, että vauhti ei liikaa tipu. Yritetään nyt ajaa aikatauluun kyllä. Hetkinen, se on 140 tulee pikkuhiljaa tuota. Ilmeisesti todella pitkä vaihde. Otetaan vauhtia pois. Tää voisi olla vähän nopeusrajoituskin, ei se välttämättä vaihde ole, mutta opasti vähän viittasi siihen, että voisi olla. Joo, chat tulee.
nyt sieltä tulee Vainen vastaan. Mitä se varoittaa näin myöhään? No just riitti, että saadaan toi vauhti pois. Noin. No itse asiassa jäi tosi ihan hyvin aika. Mä en luota tähän peliin vielä täysin. Se voi olla nimittäin, että se varoittaa liian myöhään. Tää antaa liian myöhään noi opasteet ja muut systeemit, että mulle tulee kiire sitten. Joo, tää on lyhyt vaihe. Elikkä jos ajat vaihteeseen lujaa, niin se rupee heiluttaa junaa. Ja pahimmassa tapauksessa se painopiste, kun se heiluu ees sun taas sulle, saattaa kaataa koko junan. Et sen takia niin vaihteisiin ei pidä ajaa lujaa. Niillä on ihan syysä, minkä takia ne on rajoitettuja ne vauhdit. Vähän niinku rekalla ajais. Siihen, kun se on niin iso rekka, niin jos on kova tuuli, niin sehän heiluttaa koko rekkaa ees sun taas sulle. Jokainen varmasti tajuaa, mitä ajan takaa. Otetaan toi veto kokonaan pois ja rullaillaan tohon ihan rauhassa. 39, hamma on muuten myöhässä 2 minuuttia. Ois saanut lujempaakin tulla niinku tähän hommaan, että reagoi liian aikaan, tai siis liian aikaisin. No ja sitten loppukevennys. Ettei ihan järkyttävän nopeasti. Tai jarrutaan ihan liian kovaa, mulle tulee tuolla hätää. Otetaan kuva, jos saadaan. Näin. Noin, siitä saadaan päivän pikkukuva. Otetaan vielä toinenkin tuota liikkeestä, niin nähdään mitä tapahtuu. Otetaan vielä toinen tuota liikkeestä. Noin. Se olisi siinä. Lukitaan molemmat. Ja sitten vaan jarru vapaaksi ja let's go. On kyllä järjestää myöhäistä tosta aikataulusta, mutta no. Toi on pääopasti ja sanoa, että 3-5, tässä tapauksessa 40. Suomessa on tosiaan 3-5 tai 80. Tullaan tähän niin tosti päärataan. Ja ihan sama syystä tullaan vaihteisiin, niin muuten tää rupeaa heilua ihan hirvittävästi. Ja saattaa kaataa tän junan. Ja sitähän nyt ei tietenkään haluta. Noin, nyt se antaa luvan nostaa 120, niin otetaan veto ja lähdetään menemään. Tämä on kyllä kaiken kaikkiaan todella kaunis peli. Erittäin mukava pelata, varsinkin kun itselläkin on tuota VR-historia. Lähiliikennekippari olin useamman vuoden, eli konduktöörinä olin tuota noin, lähiliikenteessä. Mä näihin sähkövetureihin. En päässyt niinku liikkeessä mukaan niinku paikalle katsoa, miten se toimii, mutta kyllä mä varikoilla ja ilmalla varikolla olen nähnyt niitä ja käynyt sisällä ja muuta. Että minulle hyvin suotuisa peli, tiedän näistä jonkun verran, en paljon, enkä todellakaan kuljettaa hommista, en tiedä tässä tapauksessa yhtään mitään. Mutta jos on lähiliikennekonduktöörinä ollut ja siellä kun ollut kuljettajan vieressä katsonut sitä toimintaa, niin jotain vähän niin kuin tietää tästä pöydästä. Ei todellakaan tarpeeksi, mutta
sen verran ainakin tätä voi pelata. Semmonen pieni info jyvänen sieltä. Siellä on punainen opasti edessä vissiin, koska tuossa on kaksi keltaista. Pitäisikö tuohon reagoida jo valmiiksi? Eikä olekaan, kun se näyttää vihreältä. Tuo on raideopasti. Oho! Pitkät vaihteet, no niin. Jumaliste. No ei kaatunut ainakaan juna. Tätä mä inhoan tässä yli kaiken tätä peliä. Tää, tossa nyt tuli just se tilanne, että tää ei varoittanut tollekaan tarpeeksi ajoissa. Mun olisi pitänyt uskoa tota opastinta. Peli näytti, että 120 vinopinoa saa mennä, mutta ei se nyt ihan niin mennyt kuitenkaan. Noin. Ja kevennys, niin ei tunnu matkustamossakaan pahalta. Tämä oli nopeasti. Nopeasti ajettu tämä. Hetkinen. Miksi tätä näyttää? Ai jaa, tämä olikin näköjään tässä. Näin. Mitä se haluaa? Mä avataan toi akku tuolta. Se haluaa niin sanotusti stumppaa junan täältä, elikkä katkaista virrat. Jaa, hetkinen, tää olikin mikään kääntöraide. Jaa, okei. Tää on jo hyvin tutun näköinen tämä pöytä. Okei, ei muuta kuin päälle vaan. Eteenpäin mennään, totta kai. Unlock the doors. Se on unlockattu. Olis voinut toi, nyt on jäi väärin tota noin menosuunta. Elikkä tota mitä mä tarkoitan, niin on no tänne. Veturi jäi valkovalo päällä, sitten on laittaa punaisiksi, mut no. Tämä on onneksi peli, tosta ei tuu sanominen. Jarruthan tässä oli jo ilmattu. Ne kyllä pitäisi periaatteessa ilmoittaa uudestaan, mutta sillain kai nyt sitten. Jos mä saan tänne noin valot. Missäs täällä on se pöytä noille valoille? Täällä ei oo mitään. Miten mä saan tähän etuvalot? Tai valot tohon on. En vissii mistä. Olisiko se tuolta toiselta puolelta pitänyt laittaa? Okei, no on ihan sama nyt mennä. No, ovet sulkeutuu. Sitten vaan vetoa ja let's go.
Okei, nyt ei tuu vaihdetta. Saa vetää ihan suoriltaan. Missäköhän täällä on ne valot? Siellä on kiva tietysti löytää ne. No? Hyvä punaisella valolla ajella. No, ei se pitää tota tosta. No en mä kyllä ota tuohon. Se oli hienompi se eka. Ei tää sähköveturi oo tohon. Ei tää tota no nyt tämä. Tää puoli vetopää niistä ei oo hienompi. Käytetään sitä toista pikkukuvaa sitten. Heiluu, heiluu. Ratakiskot eivät tietenkään ole koskaan suorat ja nyt saattaa olla pientä klappia. Niin kuin näkyy, mä en liikuta hiirtä ollenkaan, niin tää heiluu tälleen. Otetaan toi äkkiä tuosta 20 vauhtia, että ei jäähä jälkeen. Hetkinen, tää ei ota vetoa ollenkaan nyt. Kiintoisa. No nyt otti. Tosema tulee kyllä ihan just vastaan, että ei välttämättä tarvi. Tää on pikku jarrulla tuolta ja katsotaan päästäänkö rullaamalla tonne nätisti. Tää saattaa just mennä itseasiassa, no ei ihan. Ihan kuitenkaan. Meni ihan rallatteluksi tää viimeinen. Viimeinen kohta. Aloitin jarruttaa liian aikaisin. No. Noi. Ja kevyt jarrutus. Nätisti tohon laituriin. No. Joo, tästä tuli 54 muistaakseni lähtöön. Pidetään ovia vielä auki. Sen puoli minuuttia. Nyt voisi periaatteessa lähteä. Me ollaan kuitenkin aikataulusta myössä. Nyt pitäisi lähteä jo. Matkustajat ei ole ihan vielä tulleet kaikki. Tää toi aika sillä vasemmassa yläkulmassa. Ei. 12.55. Aha. Mä olin kuitenkin näin paljon etuajassa. Okei. Okay. No ei se mitään. Odotellaan se minuutti. Ei se nyt ole niin justiinsa. Tässä kerkeis vaikka juoksee tonne veturia vaihtaa noin punavalot ajovaloihin, mutta olkoon nyt tämän jakso. Täytyy muistaa ensi kerralla. Periaatteessa me voidaan lukita kyllä ovet jo valmiiksi. Otetaan 15 sekuntia etuajassa, eli nyt laitetaan ovet lukkoon. Mutta ei lähdetä asemalta vasta, kun on sen aika. Vapautetaan jarrut ja nyt voidaan lähteä menemään. No. Noni. Toinen samanlainen. Tismalle samanlainen.
Tää on vähän niinku Intercityllä jos. Intercityssä on sama meininki. SR2 keulassa ja sitten takaisinpäin siinä on tämmönen veturi. Nykyään ennen oli veturit molemmissa päässä. Siinä on toi sähköveturi on keulassa Turun paikussa ja sit veturi tuolla SR2 tuolla toisessa päässä. Tää on vähän niinku Intercityllä jos. Mä en tiedä onks siinä SR2 tän näköinen ajopöytä, ei mitään muistikuvaa. Tiedän ainakin, että mun kanava on yksi VR-alan harrastaja, tai harrastaja, mutta kuljettaja, niin jos on VR-taustaisia henkilöitä katsoo tätä videota, niin kommentoikaa ihmeessä, että onko tää lähellekään SR2 ohjelmapöytää. Joo, ei muuta kuin mennään Aschaffenburgiin, HBF. Mä en ole ihan varma, että HBF on lyhennys, mutta oli mikä oli, niin sinne päin. Joo. No tossakin on kello näköjään. Tää on kyllä nätti tämä peli. Kerta kaikki se upea. Tykkään tästä. Taas vähän veto ettei eri jälkeen. Näin, mutta se tulee itse 150. Nopeusrajoitus justiinsa vasta. Ja se tulee muuten vaihteetkin. Vaihteet tulee. Siinä on joku paikallinen ratapiha. Eiku niin tuolta me lähettiinkin. Joo joo. Ei mitään. Hölmöli jotain omiani taas. Joo, nyt se tulee 60 vaide oletettavasti. Oi oi oi, ylinopeutta. No ei oo kyllä. Noin. Hyvin kerkesin reagoida. Ei jaa. Tää menikin just 40, okei. Katso, että 60 saa lähestyä, mutta ei sentä. Täällä on paljon ristikoita itse asiassa, näitä vaihdealueita. Niitä sanotaan ristikoiksi. Koska tosta tulee niinku X periaatteessa. Tässä on vaan ihan perus vaihde, mutta jos liiaisikö ristikoita, niin näyttää semmoiselta X-muodolta. Niin taas pikkasen vetoo vielä. Joo, se olisi muuten päätepysäkki taas. Hieno homma. Voi vedon laskee nollaa ja ottaa kevyen jarrutuksen. Tulee aika hyvin melkein loppuun asti. Ihan pikkasen kuitenkin, ettei vallan törmät. Noin, unlock the raitti. Matkustaja pois kyyistä. No jäihän tohon tilaa vielä vaikka kuin pirusti. No ei tie, no ei kyllä mitenkään pirusti jäänyt. Se tuli itse asiassa aika todella hyvin tohon. Objektiivi completed. Jaahas, laitetaan toi sitten offille. Aha, tätä ei tarvitse sammuttaa se ihme. Se riittää ihan vaan näin.
näin. Sillä tavalla. Saatiin näköjään levelikin. Vai saadaanko? Saatiin. Hyvinkin. Alright. Se olisi semmonen puolen tunnin jakso. Kiitoksia tästä. Ja hei, muista ehdottomasti, jos näet tämän pelin livenä lukuisia muita, niin Twitchi kommenttiosasta tai deskissä löytyy linkki siihen. Ja sen lisäksi Discossa. Tulkaa ehdottomasti sinne paikalle katsomaan Krumista livenä. Twitch on ilmaispalvelu siinä, missä tulee. Ja samoin myöskin Discordin ilmaisia palveluita pitää vaan kirjautua. Sähköpostilla toimii kumpikin. Se riittää. Ei mitään maksui. Nyt kuitenkin Krumis kiittää kuittaa ja ensi video. Nyt se on. Moi moi.